Moikka vaan kaikille, meikäläinen Masteri, ja oikein paljon tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Erityiskiitokset Kakku Holle, joka on kanavan ensimmäinen sydänjäsen. Ja hei, toivottavasti tykkäätte videosta, jos tykkäätte, niin muistakaa panna tykkäystä ja tilata kanava, jos ette ole vielä sitä tehnyt. Mutta nauttikaa videosta. Ja let's mennään! Morjesta vaan kaikille, meikäläinen Master, tervetuloa Hunger Gamesien ihmeelliseen maailmaan. Me pelataan sooloja, me pelataan hivessä, ja koitetaan voittaa vaihteeksi. Koitetaan. Mikäs tää map? On, mä en muista ikinä pelanneeni tätä. Joo, on mä tätä ainakin kerran. Mutta. Me saatiin ainakin miekka alkuun, se on jo erittäin hyvä. Se on parempi kuin miten nämä yleensä käynnistyy. Meidän takana on kans tyyppi, jolla on myös miekka. On aika varma. Eikö se mukaan ollut? Mä luulin nähneeni sulla miekan. No en tiedä. Ehkä mä näin vaan omiani. Mutta koitetaan nyt. Ja ei se edes luuttaa mitään, se vaan skippaa kaiken. Selkeä. Mä uskon, sille ei varmaan ole miekkaa vielä. Okei, nyt sillä on kyllä semmoset armorit, että jos sille on miekkaa, niin me oikeasti vaan jaadaan. Sillä on kaikki, mitä me tarvitaan. Meillä on niinku just puuttuu ne armorit, mitä sillä on. Niin, onko se miekka? On, tai no joo, tommonen miekka. Miekka, miksei se tappele, kun se näkee selkeästi, että sillä on niin paljon paremmat kamat, niin miksei tappelisi tästä? Noin, iso. Loistavaa. Tuo onkin hitti tuohon alkuun oli kova, mutta sekin sai sit kivimiekka jostain. Mä olin aika yllättynyt, että me voitettiin toi. Vai olinko sittenkään yllättynyt? En tiedä. Tää on kyllä paha talo, tänne jää helposti jumiin. Mä haluaisin ehkä jopa pois täältä mahdollisimman nopeasti. Meillä on kans nuolia, pitää muistaa, että meillä on vähän kaikkea tässä kyllä, mitä voittoon tarvitaan. Mahdollisesti ainakin. Montas pelaajaa? 8 vielä jäljellä. Suhteellisen paljon. Vähän varotaan vaaraa. Hei, tuolla on joku. No niin, nice, sieltä käydään hakemaan vähän actionia. Sillä on full armorit. Ei ole mitään upgradeja, mutta tappelu saadaan ehkä. Tuus nyt tänne näin. Ahaa, sä kuitat jotain. Aa, se oli tyydellä opella. Ei hyvä tuuri sulle. Ja sieltä tulee heti joku toinen. Lisää actionia, tässä on kyllä hullusti. Miten kohan kamaa sulla? Ai, sä oot siellä talon sisässä. Hello. Musta tuntuu, että sä et pääse pois muuta kuin tätä yhtä reittiä. Näissä taloissa harvoin on useampi kuin yksi sisäänkäynti. Joo, aa, sulla on noin huonot armorit, sulla ei ole chestplatea. Ei oo pakko, siis me ollaan tapettu varmaan ruokkaa kaikki tässä näin. Oliko sienisoppa täällä instahiili? Saatto olla. Meillä on 3 luotia deathmatchia, tai 3 nuota. Paljon tää matsi on, tää on ollut nopein matsi ikinä. Mä en tiedä, että onks noin instahiili. Mä saattaa jopa olla. Laitetaan noin nyt tonne noin. Oliks jotain parempaa? Siellä juoksee joku. Tää on ehkä niinku paremman näköistä. Että otetaan puukirves tuohon hämäyksen vuoksi. Haluskohan tää tapella meitä vastaan? Otetaan vielä ennen deathmatchia yksi tappo. Okei. Okay. Se näki meidät. Okei, se ei halua tapella vissi. Vai haluuko? Viimeinen! Nois, se levis. Äkkiä soppa. Okei, soppa ei oo instahiili. Se levis. Missä on viimeinen? Ihan viimeisellä sekunnilla. Okei, siellä meillä on sulle yhtä hyvät kamat. Mulla ei oo nuolia. Hetkunen. Mitäs? Aa, se hyppäs vissiin veteen tai jotain. Eiks tää tajua, että mä näen tän nimen? Hyvästi! Oliko ees eeppinen matsi? Monta tappoa me saatiin? 5! Me tapettiin puolet koko pelistä! Palataan kohta toisen matsin parista. No niin, let's go. Mikäs tän yhden ongelma on? Chatissa, kyllä näette, en mä oo siinä edessä. Katsotaan, musta tuntuu, että se vaan heittää huulta mahdollisesti, se haluaa saada ilmaisia voittoja, ei se muuten sanoisi porukalle, että lähtekää vaan, se haluaa vaan. Tai ei se oikeasti koodaa, se vaan koittaa saada porukan lähteen tästä matsista.
Mä tiedän ton tyypin ihmiset. No just sellaisia. Tai sit me tuo hankitaan Bovia ja tuhotaan Goodaa ja se on paras niinku kyllä niinku, jos on joku aimbottaa tai vastaavaa, niin jos on Bovia arroveita, niin siihen ei hirveesti häkit auta. Onko vihollisia? Ei näy. Okei, tuolla on kyllä, tuolla on kyllä. Okei, täällä on aika paljonkin porukkaa. Nice, nice. Me pelastettiin just toi yksi kaveri, mut me ollaan nyt itse aika lovella. Ja tuonne meni yksi, tuonne meni yksi. Nyt pitää kiettiä reitti, minne kukaan ei mennyt. Mut okei, se oli hyvä, se oli hyvä. Saatiin Iron Chestplate siitä melkein ilmatteeksi. Pitää vaan äkkiä saada HP takaisin. Toivottavasti ehditään saamaan ennen kuin joudutaan toiseen tappeluun. Pitää vaan katsella ympärille. Kyllä tänne näyttää ihan fineilta. Miekku upgrade. Tästä mä digaan. Heitetään tommonen vaikka tähän näin. Tässä on ihan hyvä paikka vahtia sitä. Joo, no niin. Sit vaan toivottavasti kengät tulis vielä. Kengät, jousia vastaavaa, niin tää vaikuttaa vallan mainiolta matsilta jo. Kyllä näin on. Okei, tuolla on yksi tyyppi. Se on ehkä meidän seuraava tappelu. Lähdetään, otetaan. Noni, kun tilauksesta. Se bovi vielä puuttuu, mutta... Sultahan me semmonen saadaan. Ehkä. Ja sä tuut ja tappelet. Voiko sä olla käyttämättä sun kaikkia nuolia, koska mä haluisin ne. Se on varmaan yksi HP. Okei. Tää, mä sain tähän kyllä. Mutta stiilaskohan tää muuten sen mun tapon. Tai kumpi meistä sai sen killin. Okei, ei sen on pakko juosta vasemmalle päin. Okei. Hyvä dynamiittia sitä rataa. Noi. Sieltä saatiin se bovi. Loistava. Kyllä se taisi saada sen tapon. Tai ainakin ne kamat. Kills 3. En oo ihan varma. Ehkä se sai sen viimeisen. Mutta me kostettiin kyllä sitten. Se oli virhe tulla kuokkimaan. 14 arrovia. Ja ihan hullut kamat. Me basically voitettiin jo tääkin. Joulu, ja nää kaksi matsia. Se äskeinen matsi, minkä mä kuvasin, oli päivän ensimmäinen. Ja tää on heti suoraan perään. Tää on välillä alkanut olemaan vähän vaikeet nää matsien saamiset tässä näin, mutta nyt on kyllä niinku... Näkiks tää Esma? Ja tällä on kyllä niinku niin huono ase, että... Mä en menettänyt yhtään HP:ta tosta dynamiitistakaan. En yhtään. Me vaan tuhotaan taas. Me tuhotaan taas 4 killia, kun pelaajan jäljellä. Tsekataan ympäristö, ei oo ketään. Sinne kaikki turha, mitä me ei tarvita. Noin. Otetaan vielä ehjäbovi, koska me voidaan. Noin. Nyt näyttää hyvältä. Mulla on tämmönen seittikin tossa, mä en kyllä ihan hirveästi asioita tuolla seitillä tee, mut koitetaan saada ehkä jotain peliä, deathmatchissa ainakin. Jos joku jahtaa meitä, niin me voidaan koittaa heittää joku seittipeli. Onkin vapa puuttu, mut 18 arrovia. Minus 74, eli tänne suuntaan, ja minus 74. Okei, eli sen pitäisi olla niinku ihan suoraan tuolla. Ihan suoraan tuolla. Okei, joku kuoli seuraavasta taposta, alkaa deathmatch-laskenta. No niin, menossa oikein. Minus 74, minus 74. Ei, kun mä menin jo ohitte. What? Venas. Okei, tänne ja... Onko se tuolla katolla? Mun laskujen mukaan ehkä. No, mutta ainakin se deathmatch-laskurikin alkoi. Musta tuntuu, että se on jossain tuolla niinku... En mä tiedä. Tää oli ihan vaikeet noin koordinaattien, että räkkäys näköjään, kun ei ole tehnyt sitä pitkään aikaa. Mut meillä on kyllä tosi hyvät kortit nyt voittoon. Erittäin hyvät kortit voittoon. Kun kattoo näitä meidän armoreita, niin... Ei, tuolla! Mä näin sut! Miks sä ikinä haluisit tapella mua vastaan? Okei, ton takia. Se luulee keräävänsä mun kaikki nuolet, mut se ei tajua, että mulla on 10 000 nuolta. Mut mä en osu niitä. Se on meidän ongelma. Se on toi jäbä. Montakohan noit nuolia mulla on vielä? Se on kyllä kerännyt niistä varmaan puolet. Miten monta mä oon nyt ampunut näitä? Voisko toi joku toinen tulla tuolta? No, come on. Älä mua. Tavoikaa keskenään ne vaihteeksi. Miten monta... Okei, sinne meni mun kaikki nuolet.
Okei, meillä oli ihan hyvät kortit, mutta... Tää on, kun meillä ei oo onki vapaa, ja tällä on. Okei, nyt mä vaan... No joo. Unlucky, unlucky. Meillä ei ollut onki vapaa, ja se toi osas kyllä pelaa tosi hyvin sillä. Toi osas pelaa tosi hyvin sillä onki vapaa. No se voittikin sit koko peli. GG, mut hei! Kiitos kaikille, että katsoitte. Toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit, niin muistakaa panna tykkäsnappia ja tieltä kanava, jos ette vielä sitä tehnyt. Meikäläinen oli Master, et seuraava video saa kassi. Moi moi! Oh.